Täällä painoin parkkiin Leville. Lento on vähän aikaa, niin tuli vähän katselemaan, mitä Levi näyttää. Mä oon kerran täällä käynyt, mutta mulla oli niin kiire silloin. Mä olin yhdessä lastenkodissa tekemässä räppityöpajaa nuorten kanssa ja tehtiinkin kappale nimeltä Lastenkoti sillä räppityöpajalla ja se löytyy Spotifysta. Varmaan YouTubestakin myös. Mutta mulla ei ollut aika oikeastaan käydä täällä Levillä ja mulle niinku, jos mä mietin talvella, että mihin mä menen itse lomalle, kun on kylmä ja lunta ja muuta, niin kyllä mä lähden aina lämpöön yleensä jonnekin Dubaihin tai no nyt Thaimaassa tänä vuonna tuli käytyä. Et jonnekin missä on varmasti lämmin aurinko paistaa, että saa tankattua sitä D-vitamiinia. Lisäksi mä en itse tykkää oikein lasketella tai hiihtää. Lähinnä varmaan siitä syystä, että mä en pysy pystyssä. Et silloin kun mä laskettelen tai hiihdän, niin mä oon aina perseelläni. Niin se ei oikein ole oma juttu. Mutta tää paikkana, tää Levi, myöskään ei oikein kiinnosta. Et ei täällä oikein sille ole mitään erikoista mun mielestä. On tollaista tönöä, tollaisia turistikauppoja ympäri ämpäri ja sitten katsotaan vähän miltä tosta näyttää tossa kadulla. Tää on niinku oikeastaan varmaan ainoa tämmönen katu mitä täällä on ja on baari ja baarin perään ja sitten erilaisia turistikauppoja ja erilaisia ruokaravintoloja, missä on vähän normaalia kalliimmat hinnat. Siinä on mun hieno vuokra-auto Toyota Yaris, upea kuin mikä. 0-105 sekkaa. Ja mä en tykkää lasketella, mä en tykkää hiihtää, mä en tykkää juhlia. Niin itellä täällä ei oikein ole mitään. Ja hinnat on häilyttämät. Täälläkin niinku hotellihuoneet, mä kattelin, että kun mä lähdin Muonioon, niin tuolla on joku hotelli tuolla rinteen päällä. Se oli reilu 2 huntia yö. Mä veikkaan, että tossa kun on joku tommonen design hotel-niminen paikka, niin siinäkin on varmasti yli 2 huntia yö. Ja sit jos saatat täältä jonkun mökin, niin se on varmaan yli 500 yö. Et hyvä paikka semmosille turisteille, jotka ehkä tulee itse lämpimistä maista. Pääsee kokemaan jotain eksoottista. Pääsee vähän näkemään lunta ja pääsee vähän laskemaan. Ja ehkä samalla voi vierailla sitten Rovaniemellä joulupukipajalla myöskin mahdollisesti ja nähdä revontulia. Mä olin vähän pettynyt, kun mä en nähnyt eilen Muoniossa revontulia, mutta mä tykkään enemmän itse semmosesta niinku rauhallisesta meiningistä lomalla, että sä oikeasti rentoudut ja lataudut, niin tää paikka ei ole semmonen, missä niinku rentoutuu ja latautuu varmasti. Täällä on ihan liikaa hälinää. Mä en usko, että mä pystyisin nukkumaan edes missään noissa hotelleissa tai mökeissä, kun jengi juhlii johonkin 4 asti ja pitää hirveät meteliä, niin vaikea nukkua. Mutta toi Muonio oli taas ihan vastakohta. Siellä oli tosi hiljasta, tosi rauhallista, tosi hyvä tunet sai. Ja se oli kiva paikka, pieni, rauhallinen ja se on jopa semmoinen paikka, mihin voisi kuvitella, että menisi joskus ehkä kesällä lomailemaan ja vähän kävelemään erilaisia metsäreittejä ja tommosta. Mutta täällä oli kiva käydä Lapissa, tämmönen pikainen reissu, että eilen lensin, tänään lennän himaa. Kävin vähän vierailemaan kouluissa, pidin pientä musiikkituntia oppilaille ja mitäs muuta mä tein, niin 2 keikkaa. Mä tein alakoululaisille oman räppikeikan ja yläkoululaisille oman räppikeikan ja sitten mä lentelen tossa hetken kuluttua pois täältä ja se on kyllä jännä silleen, että vaikka välimatka on 900 kilometriä, niin käytännössä pääset muutamassa tunnissa. Sä Helsingistä niin muutamassa tunnissa lennät vähän reilu tunnin tuohon Kittilään ja sitten vuokraat auton ja ajat sillä tunnin Muonioon, niin muutamassa tunnissa pääsee kuitenkin. Se on jännä sinänsä, että sitten taas kun lähtee vaikka, jos asuu Helsingissä, mä en itse asu Helsingissä, mutta mun täytyy aina ajella tonne lentokentälle tietty erikseen ja siihenkin matkaa menee Porista kauan aikaa, mutta joka tapauksessa paljon vähemmän kuin autolla lähtisi ajelemaan tonne Muonioon tai Kittilään, niin nyt mä unohdin mitä mä olin sanomassa, mutta tuskin se oli mitään tärkeää, ja kun eihän tätä videoa kuitenkaan kukaan katsele, niin aivan sama. Mutta tältä näyttää Leville, jos olet joskus miettinyt, niin tältä näyttää ei täällä mitään ole, minkä takia tänne kannattaisi tulla.